Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tuossa jonkun verran kohistut somessa ja vähän muuallakin, kun Mika Aaltola on antanut näitä haastatteluja, kun hän on aloittanut presidenttivaalikampanjansa. Kyllä nyt on kummallista, että ihmiset sitä tajua. Se syyttävät monet nyt sitten Mika Aaltolaa ylimielisyydestä. Eihän Mika Aaltola ole, hän on vaan oma itsensä. Eikö yleensä siis se ole luonnollista, että ihminen on oma itsensä. Ja Mika Aaltola ajattelee sillä tavalla, että hän on paras ja pätevin ja ainut, joka ajaa Suomen etua. Presidentti, tällaisia, joita ei nyt kukaan tavallinen ihminen edes tulisi mieleenkään lausua suustansa. Ainakaan Paavo Väyrysestä sanottiin, että hän oli aika kova vähän kehumaan itseään, mutta ei Paavo Väyrynenkään Mika Aaltolan kanssa pärjää ollenkaan. On se mielenkiintoista, että henkilö, jolla ei ole oikeastaan mitään poliittista kokemusta, hänen poliittinen pätevyytensä on lähinnä Kolumbian yliopistossa New Yorkissa saatu tämän epädemokraattisen puolueen agitointikoulutus. Mutta ei se koulutus ole mennyt oikein hyvin, kun jos oikeasti luette hänen kirjoituksiaan tai muuta toimintaa, niin eihän se kyllä kovin auvoista kuvaa, eikä hyvää kuvaa hänestä anna. Kun kysymys on siitä, että se asiaosaaminen, jota hän korostaa, jota siis tietysti tukevat hänen kaverinsa sitten yliopistomaailmasta, mutta jos oikeasti katsoo näitä hänen artikkeleja, hän ei sano oikeastaan niissä mitään muuta kuin, että hei, minä olen Mika, minä tiedän kaiken ja minä osaan kaiken. Tämä on tietysti Amerikassa ihan ok ja se kuuluu siihen koulutukseen, että on itse varma ja esiintyy tällä tavalla. Mutta suomalaiseen kulttuuriin ja tuollaiseen normaaliin käytökseen hän se ei sovi. Ei se anna ihmisestä hyvää kuvaa, jos hän esiintyy kaikki tietävänä ja parempana kuin muut. Mutta jos te katsotte Mika Aaltolan kirjoituksia, ne on ihan systemaattisesti tällaisia. Hän ottaa kantaa asioihin, joista hän ei selvästikään tiedä. Hän ei tiedä talousasioista mitään, sotilaallisista asioista ei mitään, hänellä on minkäänlaista sellaista koulutusta. Hän ei tiedä uskonnon asioista mitään. Oikeastaan mistä hän tietää jotakin? Hän tietää tietynlaisesta agitoinnista ja ei hän oikein ole politiikassakaan ollut mukana, ei diplomatiassa, ei missään. Eli hän on semmoinen tyypillinen kupla, jota esimerkiksi Yhdysvalloissa juuri pääasiassa epädemokraattinen puolue on luonut esimerkiksi paikallisella tasolla tämmöisiä kuplia. Mutta kysymys on sitten siitäkin vakava, että onko meillä Suomessa yleensä varaa tehdä tämmöisiä kuplia ja onko ne järkeviä, sanotaanko, presidenttivaaliehdokkailta. Siis kysymys on siitä, että me olemme siirtyneet tämän Venäjän tai Neuvostoliiton suomettumisen ajasta kohti amerikkalais-suomettumista. Eli amerikkalaiset piirit, CIA tietysti, on siellä valvomassa ja ohjaamassa kaikkia tätä toimintaa, niin me olemme siirtyneet sitten Neuvostoliiton ja Venäjän ajanjaksosta Yhdysvaltojen yhden poliittisen puolueen talutusnuora. Eihän Mika Aaltolalla minkäänlaisia suhteita republikaaneihin ole, eihän niistä koskaan oikeastaan mitään positiivista sano, eikä hän toisaalta sano demokraateista yhtään negatiivista. Republikaaneista hän puhuu pääasiassa hyvin negatiivisen sänyyn, nyt hän on yrittänyt vähän niin kuin olla vähän hiljempaa. Totuushan on se, että jos Mika Aaltola joutuisi kovan paikan eteen tai häneltä oikeasti pommitettaisiin kysymyksiä, niin se kupla paljastuisi hyvinkin nopeasti. Tämä kupla, mitä yleensä rakennetaan siellä, niin
se kupla perustuu tämmöisiin ulkoisiin seikkoihin, niin erilaisiin tämmöisiin asioihin, eikä todellisuudessa osaamiseen ja pätevyyteen. Ja jos me ajatellaan, että näissä presidentinvaaleissa olisi tärkeää, että me saataisiin itsenäinen presidentti, siis semmoinen, että itsenäisen valtio itse ei ole järkevää, että meidän presidentti on jonkun amerikkalaisen puolueen juoksupoika tai CIA:n kontaktiagentti. Niin eihän näissä presidentinvaaleissa kovin paljon, ainakaan tällä hetkellä olevilla ehdokkaita, jotka eivät olisi oikeastaan sillä tavalla, että eikö siitä tulisi semmoinen kuva, että ovat Amerikan juoksupoikia. Ehkä tuo poikkeus, todella ainut poikkeus näistä nyt ilmoittautuneista, pienpuolueilla voi olla tämä Laura Huhtasaaren sisko, varmaan ei ole CIA:n juoksupoika eikä Amerikan juoksupoika, mutta näin suurten puolueiden ehdokkaista, niin Jussi Halla-aho on varmasti ainut siinä merkityksessä. Katsotaan nyt, mitä presidenttiehdokkaita nyt tässä vielä tulee, mutta mulla ainakin tulisi mieleen, että me tarvittaisiin semmoinen sopivan nöyrä presidentti, joka ohjaisi tätä kansakuntaa oikeaan suuntaan. Ja me tarvittaisiin presidentti, joka uskaltaisi vastustaa tätä woke ja muuta järjetöntä touhua ja tätä kulttuurivallankumousta, sen niistä negatiivisia asioita estäen ja korjaten niitä vaurioita, mitä on jo tehty. Tarvitsemme kansakunnalle johtajan, jolla on sanomaa, joka osaa keskustella ja jolla on visio. Tämmöisessä maailmassa me nyt elämme, että tämä visiot taitaa olla aika kadoksissa tältä kansakunnalta. Ei se ole vaan visio, että mistä tulee Yhdysvaltain joku tuommoinen nukkevaltio, joka tekee niin kuin Yhdysvallat. Kun siellä vähäkään lähdetään johonkin suuntaan, niin tehdään just näin. Ja ongelmahan on just se, että Suomea on nyt tehty yhden poliittisen amerikkalaisen puolueen tämmöiseksi tukijalaksi tai juoksupojaksi tai tytöksi. Ja entäs sitten, jos republikaanit saavatkin vallan, niin mitenkä sitten Suomessa suu pannaan? Se voisi olla aika järkytys aika monelle suomalaiselle, niin Mika Aaltolalle kuin monelle mullekin, jotka näissä kuvioissa pyörii. Ja nyt ainakin näyttää siltä, että valtavasta propagandakoneistosta, joka on paljon vielä suurempi kuin tämä Suomen valtamedia, niin paljon suuremmat koneistot on jauhaneet, mutta kun amerikkalaiset ovat ruvenneet ajattelemaan, niin sen takia republikaanit on selvästi kärjessä tällä hetkellä kaikissa mielipidemittauksissa, jotka ovat vähäkään riippumattomempiin tehtyjä. Ja yksi sellainen tärkeä asia on, että minulla on kanttia sanoa Trumpista myöskin jotain hyvää, kun olen tehnyt ohjelman Yleisradion pyynnöstä, jossa olen tuonut kaikki mahdolliset nähdäkseni Trumpin huonot puolet esille. Ja siinä ohjelmassa ei ymmärtääkseni yhtään hyvää asiaa Trumpista sanottu, jotenka niin kuin minä tein, niin kuin oli pyydetty. Ja senkin takia, kun jotkut sanoo, että eikö se Ilkka löydä Trumpista mitään huonoa, niin minä tein ohjelman. Ja sen jälkeen on ollut kyllä hiljaista niiden osalta, jotka tätä kommenttia viljelivät. Mutta nyt on varmaan hyvä miettiä sitä, että olisiko Trumpissa jotain hyvääkin. Hän joka viikko useammassakin tilaisuudessa saattaa esittää ihan selkeitä ratkaisuja näihin ongelmiin, mitkä siellä Yhdysvalloissa on. Ja kun niistä monet niistä ongelmista ovat samoja kuin Suomessa, ja vielä kun nyt tämä kulttuurivallankumous vyöryy, niin nämä kaikki asiat ovat myöskin Suomessa ajankohtaisia, kun se kulttuurivallankumous tulee sieltä Amerikasta, epädemokraattisen puolueen ajatushautomoista ja niiden toiminnassa ja sitä levittää se ympäri maailmaa.
mutta se ei tietysti etene oikeastaan kuin länsimaissa, ja Suomi on nyt se ykkösmaa. Suomi on tällä hetkellä eniten epädemokraattisen puolueen talutusohjaksissa koko maailman kaikista maista. Sitä ihan nämä tiedustelupalvelutkin, kun on jutellut, niin sanoo, että tämä on niin kuin hämmästyttävä, että Suomi on. Ja se perustuu juuri siihen, että missään muualla ei ole ihan niin suurta sokeutta näihin tiedotusvälineihin. Eli se 83% on vaikea missään maassa muussa saavuttaa, että ihmiset luottaisi vaikkapa Yleen. Ja että on olemassa tämmöinen Yle, joka siis verovaroin pidetään yllä, ja ihmiset luottaa siihen, vaikka sen toimitukset ja muut on selvästikin poliittisesti tähän, sanotaanko tähän kulttuurisotaan, epädemokraattisen puolueen ajaman linjan mukaisesti suhtautuvaa. Että vaikka se suoltaa propagandaa jatkuvasti ympäri maailmaa käyttäen CNN:ää ja epädemokraattisen puolueen lähteitä hyväksi, niin silti suomalaista niin valtavan suuri osa uskoo ihan sokeasti. Esimerkiksi Helsingin Sanomiin monetkin ihan fiksut, jotka esimerkiksi näitä minun ohjelmia kuuntelee, niin jotkut silti aina palasi, että kun se oli Helsingin Sanomissa, niin he uskoo, että kyllä se täytyy olla oikein. Ei se, että joku on Helsingin Sanomissa esimerkiksi, ei se takaa yhtään mitään. Pitää katsoa, kuka sen tutkimuksen on tehnyt. Jos se tutkimus on tehty ihan hyvin ja se on ihan oikeasti puolueeton, niin silloin se on tietysti sama, onko se Helsingin Sanomassa vai takahakien Espoon Shellin pöytämainoksessa. Sillä ei silloin, siis se lähde, mikä se on, niin se pitäisi ratkaista. Ja nyt me olemme siinä mielessä mielenkiintoisessa asemassa, että tosiaan meillä ei tunnu olevan ratkaisuja. Ja nyt se, vaikka kuinka vihaisitte Trumpia, niin eihän sillä kai pitäisi olla mitään tekemistä sen kanssa, että kannattaisi kuunnella niitä ratkaisumalleja, mitä hän esittää, koska niitä on pidetty varsin hyvänä ja hyvinkin syvällisenä. Ja pitää muistaa, että hän onko maailman historiassa toista presidenttiä ollut, joka olisi pitänyt kaikki vaalilupauksensa, jopa muuriakin ruvettiin jo rakentamaan aika pitkälle. Kaikesta vastustuksesta huolimatta, vaikka hän oli vähemmistö sekä kongressissa että senaatissa käytettävissä, niin siitä huolimatta, tai hänellä ei ollut enemmistöä, niin siitä huolimatta hän pystyi toteuttamaan monia näistä vaalilupauksista. Jotenka kyllähän se kannattaisi kuunnella, mitä Trumpi sanoi, jos hän voittaa vaalit, niin hän varmaan toteuttaa taas näitä vaalilupauksia. Ja olisikohan niissäkin jotain, mitä kannattaisi kokeilla Suomessa. Niin sitä sanotaan, että ei kannata ihmistä katsoa pelkästään hänen ulko-olemustaan tai siitä, mitä hänestä puhutaan. Joskus olisi hyvä katsoa, mitä ihminen sitten esittää ja mitä hän käytännössä asioita toteuttaa. Onhan tämä erikoisen kuumana käynyt tämä Amerikan tilanne, ja erityisesti, että Suomessa on muuallakin tietysti valtava Trumpin vastustus, koska media on sillä lailla tehnyt, ja kyllähän varmasti virheitäkin on tehnyt, ja siitä ei epäilystäkään. Mutta kysymyshän on siitä, että meidän pitäisi päästä maailmassa nyt eteenpäin. Koko maailma on kohta kolmannen maailmansodankin kynnyksellä. Meillä on ongelmia joka puolella. Puolan rajalla mä just ihan juttelin yhden puolalaisen kanssa, niin hän sanoi, että siis se, mitä Puolassa keskustellaan ja mitä heidän niin kuin askarruttaa, on se, että viimeksi silloin, kun toinen maailmansota oli, Puola jäi täysin yksin ja se miehitettiin, ja tiedätte, mitä siinä kävi. Se petettiin Puola, länsi petti Puolan täysin. Ja nyt Puolassa mietitään sitä, että pettäisikö NATO. He luottavat siihen, vaikka heillä on voimavaroja, niin heillä semmoisia voimavaroja ole, että jos Venäjä Valko-Venäjän kautta rupeaa keskittämään todella joukkoja ja voimavaroja hyökkäämään Puolan kimppuun, niin tilanne tulee todella vaikeaksi, koska
Venäjällä, vaikka se kalusto ei kaikilta osin olekaan uutta, vaan vanhaa, niin sen teollisuus koko ajan tuottaa nyt näitä aseita ja lukumäärällä on merkitystä, niin kuin Yhdysvallat ratkaisi kolmannen tai toisen maailmansodan sillä, että se hommas kalustoa sekä Neuvostoliitolle että lännelle ja siis tietysti itse, että sen sotateollisuuden kapasiteetti, niin se lopulta ratkaisi sen toisen maailmansodan, niin monet tutkijat ovat pitäneet sitä selvänä. Se, että se toi lisää miehiä, mutta ennen kaikkea se toi lisää kalustoa. Ja kun kalustoa oli enemmän, niin ratkaisu oli sitten mahdollinen. Ei monet tutkijat pitävät sitä, siis sotatieteiden tutkijat, sitä sellaisena, että ei Stalin olisi pärjännyt ilman tuota USA:sta tullutta apua. Ja siinä olisi käynyt huonosti täyden saksalaisten joukkoja vastaan. Toki Hitler ja nämä natsit ja Saksa teki siinä myöskin omia virheitä, joka mahdollisti. Ja tietysti mä ajattelen, että onneksi, ettei Saksa voittanut tuota sotaa. Mutta edelleenkin niin Puolassa kyllä mietitään hyvin, hyvin tarkkaan tuota tilannetta ja varmaan monessa muussakin Venäjän naapurimaassa, että onko ne Naton turvatakuut ehdottomasti käytännössä voimassa. Onko Ranska, Britannia, Nato, Yhdysvallat valmiit tarvittaessa aloittamaan kolmannen maailmansodan puolustaakseen Puolaa? Vai onko niin, että Puolalle luvataan kaikkea ja jotain saakin, mutta sitten kuitenkaan ei sitä tilannetta viedä niin pitkälle, että Venäjä pakotettaisiin pysähtymään, koska nyt ei ole tapahtunut sitä Ukrainassakaan. Ja turvatakuuthan on annettu Ukrainalle jo ajat sitten, Britannia, Yhdysvallat ja näin poispäin ovat. Kiinakin on antanut ja Venäjäkin on antanut. Mutta siis turvatakuut Ukrainallahan on tavallaan annettu, mutta kalustoa ja kaikkea muuta ei ole tullut niin paljon kuin Ukraina olisi tarvinnut tuon vastahyökkäyksen etenemisen. Nyt ollaan jo aika kauan menty ja se piti olla hyvinkin joidenkin mielestä helppo homma tunkeutua Venäjän puolustuslinjojen läpi. Pekka Toveri on ansiokkaasti esittänyt, että venäläiset on täysiä tonttuja eikä ne pysty yhtään mihinkään. Ja tämä entinen, nythän Toverikin on muuttanut vähän linjaansa, mutta kyllä se ilkeä ylimielisyys siellä on Pekka Toverilla ja Mika Aaltoilla on hyvin samanlaista ylimielisyyttä. Tietysti Pekka Toveri on kuitenkin kenraali ja saanut tämmöisen sotilaskoulutuksen. Mika Aaltoilla ei liene minkäänlaista sotilaskoulutusta, ei ainakaan sen alueen minkäänlaista pätevyyttä, että se on vielä sitten ihan jo tyhjän päällä hänen asenteensa. Mutta tämä kysymys on Suomenkin kannalta oleellinen. Voiko, nyt kun on nähty Ukrainassa, että miten vaikeaa niiden Venäjän puolustuslinjojen läpi mennä, ja nyt me tiedetään, että Suomen rajalla on venäläiset ruvenneet tekemään samanlaisia puolustuslinnoituksia ja systeemejä pikkuhiljaa, ja se, että Venäjän propagandassahan siis länsi ja NATO hyökkäämässä Venäjälle ja venäläisten pitää puolustaa omaa maatansa. Mutta joka tapauksessa ilmassa on tämmöistä kärjistyneisyyttä, jopa suursodan uhkaa. Ja monet asiantuntijat nyt näitä eri puolilla, kolikon eri puolilta korostavat sitä, että kyllä Putin saattaa pyrkiä suursotaan. Joka tapauksessa hän pyrkii sotaan nyt siellä Afrikassa, Nigerin tilanne ja muuta, niin kyllä tässä ainekset on, että joka puolella tulee näitä konflikteja. Siis ainut syy, miksi meidän media ja miksi meidän niin sanotut asiantuntijat ei tunnu tajuavan yhtään mistään mitään, on se, kun ei voi sanoa, ei Pekka Toveri, ei Mika Aaltola, eikä kukaan näistä kellokkaista, joita haastatellaan, jotka esiintyy asiantuntijana, sitä, että koko hommat, koko maailmassa menee pieleen, kun
Valkoisesta talosta puuttuu asiallinen isäntä. Sellainen henkilö, joka osaisi johtaa ulkopolitiikkaa ja tietysti myöskin sisäpolitiikkaa. No se, että hän ei osaa johtaa sisäpolitiikkaa, tietysti edesauttaa sen, että republikaanit voivat tämmöisen murskaavan maalivoitonkin ehkä nyt sitten saada ja presidentiksi tulla republikaani. Mutta tämä ulkopolitiikan täydellinen kykenemättömyys hoitaa sitä. Ja mullekin tämä puolalainen ystävä sanoi, että mitä Joe Biden on tehnyt minkään eteen. Hän ei ainakaan huomannut se tehneen yhtään mitään. Kauheasti juttuja ja kuvia ja miten isä, rakastava isä hän on omille lapsille, hetkinen. Jotka siis ainakin tämä poika tuntuu olevan ihan perus syvä rikollinen ja tämmöistä puolustaa. Mutta se on tietysti oma kysymyksensä. Mutta siis mitä Joe Biden on koko presidentti aikana tai varapresidentti aikana? Obamakin sanoi, että Joe Biden, hän käytti tätä F-sanaa, pystyy pilaamaan minkä tahansa jutun. Ja koko tämä luonti, että hän on joku hieno diplomaattinen. Hän on pystynyt Kiinan kanssa mitään neuvottelemaan, ei Venäjän kanssa. Sanokaa, kenen kanssa hän on pystynyt tekemään sopimuksia tai neuvottelemaan. Ei hän pysty edes NATO-maiden kanssa neuvottelemaan. Ranska on ilmoittanut tyytymättömyytensä monta kertaa Bidenin toimintaan, Britannia samoin ja niin edespäin. Mutta Suomessa ollaan niin kuin Jukolan veljeksiä, itsepäisiä jukurilta. Ja nyt me ollaan, meidän media on luonut meille kuvan, että Joe Biden on hieno mies ja kaikki on niin hienoa tässä epädemokraattisessa puolueessa. Ja sitten vaan mennään tähän kulttuurivallankumouksen kärkijoukoissa Suomessa, että kerrankin meillä on suuri merkitys. Ja meidän pitäisi nähdä kokonaisuus. Näitä konfliktin paikkoja on nyt vaikka kuinka paljon. Kun puuttuu kissa, niin hiiret hyppii pöydälle. Koko maailma on tulossa entistä vaarallisemmaksi paikaksi. Muistatte, että Kiina antoi jo ohjeen uuden lainsäädännön vasta tämmöisen tiedustelulainsäädännön, jossa siis kuka tahansa kiinalainen velvoitetaan antamaan tiedustelutietoa Kiinan tiedustelupalvelulle. Ja tämä tarkoittaa siis ympäri maailmaa. Kiinalaisia on kaikkialla. Heidät koulutetaan antamaan tiedusteluja. Kiina on kaikkialla näissä järjestelmissä jo mukana. Eli se, että nyt sitten nämä puolueettomat tahot tai demokraattisen hallinnonkin sisällä olevat, ja republikaanit on puhunut tästä kauan, että Venäjä, siis kun puhutaan siitä, että Trump oli joku Putinin suuri ystävä, se on tutkittu, että mitään sellaisia yhteyksiä ei ollut, jotka olisivat olleet kyseenalaisia. Ne oli kaikki Hillary Clintonin keksimiä, ja hän joutui myöntämään hänen kampanjapäällikkönsäkin, että ne oli Hillary Clintonin keksimiä nämä yhteydet, mikä mukaan Trumpilla olisi jonkun pankkien kautta Venäjälle. Ei sellaisia yhteyksiä, ei kerta kaikkiaan sitten löytynyt. Mutta jos te nyt ajattelette sitten Joe Bidenin yhteyksiä Venäjälle, Kiinaan, Ukrainaan, joka puolelle, muistatte sen kartan, missä näytettiin niitä, niin siellä tutkimuskomiteassa, niin kyllähän tämä on jotain ihan pöyristyttävää. Ja kaiken tämän keskellä siis syntyy se tilanne, jossa epävarmuus maailmassa kasvaa. Ja Venäjä tekee omia siirtojaan, Kiina tekee omia siirtojaan, nyt Pohjois-Korea on lähentynyt kovasti Venäjää ja ilmeisesti tulee auttamaan sitä saamaan aseita. Ja ajatelkaapas, jos sieltä Pohjois-Koreasta tulisi vielä joukkoja, se pullistelee iso määrä ihmisiä. Niin siis jos löytyy yhteistyötä Venäjän kanssa, siis joku vaikka Pohjois-Korea, niin sehän voi heittää sinne satoja tuhansia miehiä sotimaan. Ja sillä on kalustoa, ja kun se on totalitäärinen, tämä kuviot on todella vaarallisia. Joka puolella, koko maailmassa, ja kaikkiin niihin on helppo nähdä, mistä ne perin juuri johtuu. Ne johtuvat siitä samasta, kun Ukrainan sotakin syntyi siitä, että kun Yhdysvaltain presidentti Joe Bidenin piti neuvotella Putinin kanssa, niin se neuvottelu päätyi umpikujaan ja Putinin hyökkäyskäskyyn sinne Kiovaan ja Ukrainaan.
Meillä on varmasti todella, ei ole kysymys vaan iästä, vaan ihminen, joka on vaarallinen itselle ja muille, tämä Joe Biden. Ja nyt sitä ei vaan voida tunnustaa. Ja nämä ongelmat, jokainen ymmärtää, että jos Yhdysvalloissa olisi normaali, pätevä presidentti, joka on riittävän uskottava, niin monet näistä maailman konfliktista saataisiin soviteltua. Trumpihan on siitä erikoinen, että kun hänellä ei ole aseteollisuuteen suoria yhteyksiä, niin kuin yleensä Yhdysvaltain presidenteillä on ollut, niin hänen intressinsä on ihan rauhanomainen. Hän rakennuttaa, hän on gründer, rakentanut kauniita rakennuksia. Eikä hän halua, että niitä rakennuksia rikotaan, tuhotaan tai jotain sellaista. Eikä myöskään ihmisiä. Niin Trump on siitä erikoinen, että hän haluaa tehdä diilejä, tehdä sopimuksia. Ja hän on itse sanonut, että sopimuksen tekemisen edellytys on, että on myöskin uskottavuutta. Eli jos Yhdysvalloilla on päättäväisyyttä, uskottavuutta, sotilaallista ja taloudellista voimaa käytettävissä, niin se pystyy tekemään diilejä, sopimuksia, jolloin vältetään näitä maailmanlaajuisia konflikteja. Ja myöskin, että saadaan semmoinen rauhoitus, että ei osa, että on pelisäännöt. Nythän tämä on villiä, kun Joe Biden ei ole pystynyt pelisääntöjä laittamaan mihinkään. Eihän se voi, kun tämä koko epädemokraattisen puolueen, radikaalin siivien ajama kulttuurivallankumous on juuri sitä, että vastustetaan kaikkia sääntöjä ja tämmöisiä tavanomaisia menettelytapoja. Haetaan jotakin sensaatiotakin poikkeuksellista, pelotellaan ihmiset erilaisilla uhkakuvilla, mutta ei tehdä mitään todella niiden uhkakuvien torjumiseksi, koska silloin, jos ne tulisi torjutuksi, niin koko hommahan menettäisi merkityksensä. Sen takia itse asiassa näiden uhkakuvien ylläpitäminen on yksi tärkeimmistä asioista, mitä tässä tämä epädemokraattisen puolueen radikaali siivi ja kulttuurimarksilaisuus ja muut haluavat tehdä. Tämmöisessä maailmassa me nyt elämme. Joka tapauksessa, muistakaa, teidän ei tarvitse olla mistään, mitä mä sanon, eri mieltä, samaa mieltä, saatte olla ihan mitä mieltä haluatte, mutta mä toivon, että ajattelette. Ajatelkaa, minkälainen maailma meille on nyt tullut ihan lyhyenä aikana. Tämän edellisen hallituksen aikana tämä kulttuurivallankumous vyöryi järjettömyyksissään. Varhaiskasvatus, peruskoulu, tämä terveydenhoito, kaikki ydinperheet, kaikki, niin niiden kaikilla alueilla, mitkä on tuonut perusturvallisuutta, niin se perusturvallisuus on järkkynyt. Ja meillä on tarjottu pelottelua, että joka on aina suunnattu tulevaisuuteen riittävän kauaksi, että me emme voi edes nähdä, voisimmeko me sen torjua. Meille tarjotaan tätä ympäristökatastrofia, mutta todellisuudessa nämä, jotka uhkaa ja tarjoaa sitä, ei ne haluakaan antaa siihen mitään ratkaisua, ainakaan nyt lyhyellä tähtäyksellä, koska silloinhan, jos se uhka kuva heikkenisi, niin heidän kannatuksensa ja merkityksensä heikkenisi tai häviäisi. Tämmöisessä maailmassa me todella elämme. Jos sinä haluat pohtia minun kanssa näitäkin asioita, niin äläpä epäröi. Tilaa tämä kanava, kun ei edes maksa mitään. Ja peukutetaan yhdessä ja kaikkea hyvää teille ja pysytään luottavaisena turvallisella mielellä. Nimittäin se perusarvo on luottamus siihen, että tällä kaikella on joku tarkoitus ja että kun me teemme oman osuutemme mahdollisimman hyvin, niin silloin siitä seuraa jotain hyvää. Ja se on se voimavara, mikä meillä on. Pyrkiä eteenpäin, ei tehdä pahaa, vaan hyvää. Käy vastaan, käymme omia huonoja ominaisuuksia ja yritämme kehittää niitä parempia ominaisuuksia. Mutta nykykulttuurivarankumoukseen ei kuulu, että ihminen katuisi tai pyytäisi anteeksi tai jotenkin tunnistaisi tekevänsä pahaa. Oletteko huomannut, että eivät nämä vihervallankumoukselliset tai nämä kulttuurivallan, ei ne pyytele anteeksi. Ei ne koe tekevänsä mitään väärin. He ovat kaikessa oikeassa
ja heitä pitäisi kaikessa kuunnella. Ensin he vaativat oikeuksia sillä perusteella, että heillekin kuuluu oikeuksia ja vähemmistölle kuuluu oikeuksia. Ja sen jälkeen, kun he saavat hyväksynnän sille, että hekin ovat oikeassa, he siis muuttavat totuuskäsitteen niin, että voi olla samanaikaisesti totta vastakkaisetkin asiat. Mutta sitten, kun he saavat sen oman totuudensa esille, niin sen jälkeen he sitten sanovatkin, että se mitallin toinen puoli, se toinen näkökulma, niin se ei olekaan totta, vaan heidän näkökulmansa. Tätäkö me haluamme? Kiitos teille oikein paljon ja kaikkea hyvää. Ei anneta periksi. Hei hei!